Suomi voitti lätkän eilen. Lailati lailai. Ja mulle jatkuu haasteputki. Muistakaa, tää on hyväntekeväisyyden nimissä, eli 2 euroa jossain vaiheessa, kun te katsotte näitä videoita, niin laittakaa 2 euroa hyväntekeväisyyteen. Se on ainoa, mitä mä pyydän. Se olisi ihan mahtavaa. Alhaalla aina linkkejä, että tai tipsejä, mihin sitä voisi laittaa. Aloitetaan viikko hyvin mielin, ai että. Gogi, Suomi on jääkiekon uusi maailmanmestari. Eläköön. Mahtavaa. Torilla juhlitaan, mutta kaikki eivät sinne pääse. Eräs suuri fani odottaa mörön nimmaria lastensairaalassa. Wow, okei. Okay. Suomen leijonat saapuvat tunnin päästä lentokentälle. Hanki Marko Anttilan nimmari ja toimita se fanille. Välineet löytyvät autosta. Tämähän on oikein kiva. Tämähän on tosi kiva haaste. Nyt mun pitää vaan saada se nimmari. Pikku ressi, jos mä en sitä saa. No kyllä. No katsotaan. Mennään autoon. Oh. Tääkö se on? Mörkö. Tää on hieno homma. Hei, hypätkää kyytiin. Mennään sinne kentällä saman tien. Let's go! Ei kai se nyt niin vaikeeta pitää tulla. On se kyllä tosi kiva päästä tekemään tällaista hyvän mielen haastetta nyt. Plus tekin pystytte jeesaamaan, muistakaa sekin. Voitte vaikka lahjoittaa nimenomaan lapsille tämän videon kautta. Eikö se olisi ihan hyvä idea? Tehdään työssä hyvää. Noin. Mörkö mukaan ja... Siinä on meidän mörkö ja nyt mennään hakemaan nimmariin. No niin, mentiin just läpi pelastusta läpi ja homman nimi on se, että täällä on koko muukin Suomen media tulossa paikan päälle tällä hetkellä. Ja tässä me odotellaan. Tuolta ne tulee. Kun ne tulee. Huhujen mukaan lento on hyvin myöhässä. Joku onnekas saa tänään lastensairaalassa nimmarilla varustetun mörön. Ja tässä, jos teitä kiinnostaa, niin täältä näyttää mitalikakut. Täällä on mediapressiä ja isoa kameraa ja kaikki odottaa. Tonne se lentokone typsähtää. Sitten tossa on kuulostaa paloautot ottamassa ne vastaan sillä hienolla vesi vastaanotolla. Missä välissä mä otan sen nimmarin? Täällä on täys kaos meneillä. Anteeksi Marko, saanko lastensairaalaan nimmarin tähän näin? Aivan mahtavaa. Viedään isoille pikkufaneille, kato sinne, jotka ei pääse tänään torijuhliin. Moi Marko. Moi. Moro. Tuletko haastaa? Tule, mä en tiedä mikä tässä on ohjelma. Aivan mahtavaa, kiitos niin paljon. Joo. Ja onneksi olkoon. Kiitos. Yes! Hei! Mission complete! Boom! Näin se käy! Löikö mörkö sisään! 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 Hei, mörön nimmari mörössä. Haaste etenee aika pirun kovaa vauhtia, nimittäin kukaan ei ole vielä saanut yhtäkään kysymystä läpi muusta mediasta. Mä hoidin itselleni jo nimmarin. Tehokasta! Nyt edetään. Kyytiin ja mennään! Seuraava etappi, seuraava pysäkki lastensairaalaan. Let's go! Mennään tapaamaan nuori lätkäfani. Tää mun on pakko näyttää, kattokaa.
Siis tää on virtuaalinen akvaario, mihin lapset saa itse piirtää tuollaisen kalaa ja sitten se skannataan ja sitten tuolla se ui sitten. Lasten omat kalat. Musta on niin hellyttävää. Huikea idea. Täällä sen pitäisi olla. Morjesta. Moro. Terve, terve. Gogi, moikka. Tomi, moro. Tomi, morjesta, hei. Juu. Tässä näin on sulle mörkö. Suomi-leijona paidalla ja mörön nimmarilla varustettuna. Oleppa oho, hyvä. Ihan kiitos. Freesinä. Juu. Ootko isokin lätkäfani? No onhan tota tullut katsottua aika paljon. No mitä sä olit mieltä turnauksesta? Hienostihan se meni. Lopputulos oli enemmän kuin hyvä. Joo, kyllä. Oliks tota, kuka sun lempipelaaja oli? Kyllähän se Anttila. Kyllä se Anttila mörkö oli. Niin. Et sulla oli joku vähän isompi sitten onnettomuus käynyt. No juu. Okei. Okay. Muisti on aika hyvin palautunut ja no. Tää jalkakin alkaa paranemaan. Niin okei. Okay. No mutta hyvä, että täällä on nyt parannuttu ja tota... Toivottavasti tää nyt tuo pikkasen iloa sulle, hei. Joo. Mörön nimmarilla varustettu mörkö Suomi-lätkäpaidalla. Juu. Ilo oli tuoda se, hei, kaverille. Juu, ilo oli saadetta. Joo. Ja tän ympärille liittyy varmaan aika paljon muistoja kuitenkin sultakin. Juu. Tää vuosi on varmaan ollut melkoinen sulla. Kyllä se on jo, vaikka ei tapahtu näistä mitään muistakaan. Voin ottaa sun kanssa selfien. Juu, kyllä se käy. Noni, napataan tästä, kato kuva. Täällä otetaan mörkökuvia, pidä sää mörköä pystyssä. Noni, ja sit hymyä. Noin, mahtavaa. Mä saan kans laitettua tän johonkin ja kannustaa muitakin, että hei. Hyvä Suomi ja hyvä meininki tää lastensairaalassa ja kyllä aina tsemppiä löytyy, eikö niin? Juu. Kyllä. Kiitos sulle tosi paljon, kun päästiin tällaiselle pikkuvisiitille. Kiva, kun, kun päästit mut tänne näin näkee sua. Ja hei, tsemppi ihan tosi paljon koko vuoteen ja kaikkeen. Toivottavasti parannut ja nopeasti. Juu, kiitos. No. Oikein ihanaa kesää sulle. Juu, ja samaa. Kiitos moro. Paljon. Haaste suoritettu, hei. Ja voiks mä antaa teille propsit siitä, että kuinka kiva haaste tää oikeesti oli. Kiitos tuotanto tästä. Tuli hyvä mieli auttaa oikeesti näitä nuoria täällä lastensairaalassa. Toivottavasti tykkäsitte hei näistä videoista. Kommentoikaa alle, mitä kaikkea mä voisin mahdollisesti suorittaa jatkossa hyvän tekeväisyyden nimissä. Muistakaa tilaa tää kanava ja tykätkää näistä videoista. Ja hei, ei muuta kuin kohti uusia haasteita, eiks niin?